eilen puhutti Liike Nyt, eli Jallis Harkimon ja Mikael Jungnerin puuhaama uudenlainen markkinaliberalistinen poliittinen projekti, mutta mikä ei ehkä saanut eilen parasta mahdollista lähtöä. Harkimo kertoi erosta eduskuntaryhmästä ja puolueesta, mutta samaan aikaan, että äänestää hallituksen mukana ja Helsingin Sanomat ja muut mediat tavoittelivat isoa joukkoa kansalaisia, jotka tomerasti kiistivät, etteivät ole asiasta koskaan mitään kuulleetkaan. No, uskoo ken tahtoo. Mutta ehkä voitaisiin hetki pohtia, että olisiko tämä voinut lähteä liikkeelle jotenkin paremmin. Ehkä keulakuviina olisikin voinut olla vähän muita kuin 50-vuotiaita hyvin ansaitsevia miehiä. Ehkä olisi voitu ajatella, että olisiko uusi suomalainen liberaali En Marche voinut vaikka Jalliksen ja Jungnerin, niin hienoja miehiä kuin ovatkin, sijasta lähteä liikkeelle vaikka Antero Vartijalla ja Elina Lepomäellä, jotka puolueen rajat ylittäen olisivat kertoneet uuden vihertävän liberaalin liikkeen synnystä Suomeen ja joita sitten olisi tullut kannattamaan vähän kokeneemmat pidemmän linjan penkkiurheilijat, niin kuin nyt vaikka Jallis ja Jungner ja miksei Risto E.J. Penttilä, keitä muita täällä sitten on ollutkin, Alex Nieminen mainosmaailmasta. Tämä olisi ehkä tämä lähtö voinut näyttää vähän toisaalta kuin miltä se nyt näytti. Ja useammassa puoluetoimistossa olisi nukuttu nykyistä huonommin yöunia. Mutta ehkä emme vielä nähneet kaikkea ja politiikan penkkiurheilijan näkökulmasta elämme kiinnostavia aikoja.